Arvoisat, arvostetut kuulijat, ilmoituksen mukaan tähän tilaisuuteen on allekirjoittaneelle langetettu ohjelma Veteraanin puhe. Puheenjohtajan luvalla on ohjelman otsikkoa kumminkin muutettu minulle sopivammaksi, eli ikääntyneen veteraanin mietteitä omalta sotapolulta noin 60 vuoden takaa. Luin joskus Keijo Korhosen kirjoituksen otsikosta Sodan pitkät varjot, jossa hän kirjoittaa muun muassa, että runsaat 3 vuosikymmentä riittää peittämään unohduksen hautaan myöskin puheet sodasta, ja sodasta, jota kukaan ei halua muistella eikä keskustella. Tuo ei mielestäni pidä paikkaansa. Sillä kyllä kai todellisuus on niin, että sodassa olleille nuo muistot säilyvät elämämme loppuun asti. Puhummeko niistä tai olemme puhumatta? Sotien seuraukset ja tulokset ylipäätään antavat laajemmalti pohtimisen aiheita, mutta niitä ja niistä en mietiskele tässä ja nyt. Sen sijaan tarkoitukseni oli kertoilla ja muistella erilaisia tapahtumia omalta sotapolultani ja katsottuna ajatuksia siltä paikalta, siltä pieneltä paikalta, millä olin ja vaikutin sodan aikana sekä myöskin katselen asioita jossain määrin sodan jälkeisinä aikoina. Menin asepalvelukseen vapaaehtoisena syksyllä 1939 19-vuotiaana ja kotiuduin jatkosodan päätyttyä syksyllä 1944, eli sotaretkeni kesti melko tasan 5 vuotta, niin kuin monen muunkin suomalaisen nuoren miehen ja myöskin naisen. Mainittakoon, että hiukan vanhemmilla ikäluokilla oli vielä tuo palvelusaika pidempi. Jatkosodan olin IR-25, eli Piikkirykmentissä. Piikkirykmentin toisessa komppaniassa toimin alkusodan ryhmänjohtajana ja loppuvaiheen olin kyseessä olevan komppanian vääpelinä. Yli 60 vuotta sitten, tarkalleenkin 18.6.1941, Valkealan, Jaalan, Iitin, Artjärven ja silloisen Sippolan miehistä perustettiin Piikkirykmentti. Kuten syksyllä 1939 miehet kutsuttiin nytkin ympäri Suomen ylimääräisiin harjoituksiin, mutta talvisodan kokemuksista kyllä aavistettiin, mihin tilanne tulisi johtamaan. Alkoi jatkosota ja Piikkirykmentin komentajana toimi pidetty eversti Ilmari Pallari, joka tunnettiin myöskin sodan jälkeen hyvin täällä Kouvolassa. Jo kesäkuun lopussa Piikkirykmentti siirrettiin salpalinjan eteen ensimmäisiin asemiin aivan rajan pintaan Nuijamaalle. Hyökkäyssodan alettua elokuun 21. päivänä myöskin Piikkirykmentin osalta oli tehtävänä edetä Viipurin pohjoispuolelle ja estää Saimaan kanavien sulkujen räjäyttäminen sekä nopein marssin kiirehtiä Viipuriin ja sieltä edelleen kiristämään Saartorengasta Ylä-Sommelle ja Porlammelle sulloutuneiden neuvostojoukkojen ympärille. Saarroksiin joutuneiden vihollisten taistelutahto murtuikin nopeasti ja valtava Sommeen motin selvittäminen aloitettiin 2.9.
Vankeja motista saatiin noin 9000 ja kaatuneena haudattiin noin 7000 ja noin 12000 pääsi pakenemaan laivoilla Koiviston suuntaan. Mainittakoon, että sotasaaliina saatiin noin 300 erilaista tykkiä, 250 granaatin heitintä, 270 konekivääriä, 55 panssarivaunua ja noin 670 autoa, lähes 300 traktoria ja noin 4500 hevosta. Olipahan siinä pallarin miehillä ihmettelemistä kahlatessaan motin läpi, kirjoitti Veikko Talvi Piikkirykmentin 50-vuotisjuhlaesitelmässään. Veikko Talvihan oli myöskin Piikkirykmentin upseereita. Tuon motin selvittyä Piikkirykmentti siirrettiin junakuljetuksin Itä-Karjalaan Jessoilan asemalle, jonne saavuttiin 14. ja 15.9.1941. Tässä kerrottakoon, että ihmeellisellä tavalla ennakkoon miesten keskuuteen vuoti tuo kuljetuksen aikataulu, milloin lähdetään Viipurin suunnalta ja milloin kulku tapahtuu missäkin asemalla. Ja kävi niin, että kun tuo aikataulu oli tiedossa, yllättävän moni mies otti omaa lomaa, piipahtelivat, kävivät kotona ja tulivat sitten aikataulun mukaisesti, liittyivät Kouvolan asemalle, kun kuljetus oli Kouvolassa menossa. Muistan hyvin, että pomot kävivät aika kuumana, kun miehiä lähti lipettiin. Muistan oma komppanien päällikkö Paavo Siukonen ehkä minua suojellakseen sanoi tai kysyi minulta, että oliko Laherto kotoisin Utista. Vastasin hänelle, että olen. Ja hän vaan sitten opasti minua, sanoi, että älkää nyt vaan syyllistykö siihen, että lähdette käymään siellä kotona. Sen takia, että hän sanoo, että olette ensimmäinen mies, kun mennään Itä-Karjalaan, joka pääsee lomalle. No, minulla ei ollut suunnitelmiakaan lähteä, enkä lähtenyt lomalle, eikä ollut mitään tarvettakaan lähteä. Mutta en mä myöskään saanut sitä luvattua lomaa, koska tuo pidetty komppanien päällikkö kaatui 23. päivä syyskuuta jo Itä-Karjalassa. Piikkirykmentin erittäin monivaiheinen ja todella raskas sotaretki Itä-Karjalan kyliin ja korpiin alkoi Säämäjärveltä ja jatkui taistellen aina Hiisjärvi-Volijärven linjalle, joka on tuolla Stalinin kanavan yläpuolella. Muistan hyvin tuonne, kun edettiin, oli muistaakseni joulukuun 9. päivä 1941, kun aina oltiin menossa ja sitten ilmoitettiin, että tästä ei mennä eteenpäin, vaan ollaan tavoitteessa. Ja tämä tuntui suorastaan ihmeelliselle, että hyökkäyssota päättyi tähän. Mainittakoon tässä, että noista ajoista, että erittäin lämpimästi tai lämmöllä muistelen, tai kova pakkanen silloin toki oli, kun Murmanin rata katkaistiin 6. päivä joulukuuta Karhumäen yläpuolelta, ja erikoisesti tuosta tilaisuudesta on jäänyt myöskin mieleen, että saatiin siellä vankia, ja oli erittäin kylmä ilma, niin vaihdettiin vankien kanssa
jalkineita ja mäkin sain hyvät huopasaappaat ja annoin vangille, joka lähti vankileirille, sitten vähän kylmemmät kengät. Ja mainittakoon myöskin, että Karhumäkihän vallattiin myöskin itsenäisyyspäivänä, eli 6.12.41, johon ei Piikkirykmentti suorastaan osallistunut. Tammikuussa 1942 Hiisjärvellä käytyjen raskaiden taistelujen jälkeen alkoi moni-ilmeinen asemasotavaihe Maaselän kannakselle, johon Piikkirykmentti siirtyi. Ja tuo asemasotavaihehan kesti aina kesäkuulle 1944. Kesäkuun alkupuolella 1944 tuli tieto kannaksella käynneistä alkaneista suurtaisteluista, ja näin ollen Piikkirykmenttikin siirrettiin pikavauhtia marssien Karhumäkeen ja sieltä edelleen pikavauhtia junakuljetuksin kannakselle, ja Piikkirykmentti osallistui jo 6. hyökkäyspäivästä alkaen suuriin torjuntataisteluihin kannaksella. Pertti Kilkki on kirjassaan Muistakaa heille kallis on maan kirjoittanut tiivistelmän Piikkirykmentistä. Hän kirjoitti, että Piikkirykmentin upseerit, aliupseerit ja miehet saivat pian kuulla, nähdä ja kokea kaiken sen, mitä elämän ja kuoleman, rohkeuden ja pelon väliin mahtuu. Muutamassa päivässä rykmentti menetti vahvuudestaan lähes 2/3. Kuitenkin Piikkirykmentti oli mukana menestyksellisesti kannaksen torjuntataisteluissa sodan viimeiseen päivään asti. 3 vuotta 5 kuukautta kestänyt sotaretki oli päättynyt. Tosin monen kohdalta sankarihautoihin, sairaaloihin ja vihollisen vankileireillekin. Tästä kaikesta me selvitimme. On kirjoitettu, että Piikkirykmentin osalta sotatien pituus oli noin 720 kilometriä. Meitä piikkirykmenttiläisiä yhdistää elämämme loppuun saakka asevelihenki. Me tunnemme yhä olevamme pallarin miehiä. Olemme jättäneet oman arvokkaan lukumme maamme historiaan, ja tuleville sukupolville olemme vuonna 1958 pystyttäneet Kouvolan taiteilija Viljo Savikurjen suunnitteleman muistomerkin, johon on konepistoolia pitävän lumipukuisen sotilaan viereen kirjoitettu sanat. Jatkosodassa 1941-1944 isänmaan vapauden puolesta taistellut IR-25 Piikkirykmentti pystytti tämän muistoksi tuleville sukupolville. Haluan tässä todeta ja mainita, että minun sotani omalta kohdin oli paljon helpompi kuin monen perheellisen, johtuen siitä, että olin koko sodan aikana poikamies ja monet murheet oli silloin vähäisemmät. Rauhan tultua suoritimme kotiuttamista varten raskaan paluumarssin väsyneenä, toisaalta onnellisena Kouvolan alakylälle. Lämmöllä muistelen
kun lähettini kanssa tulimme pyörillä vähän etukäteen majoitusjärjestelyihin, ensiksi tulimme Alfred Jokirannan taloon. Isäntä oli meitä vastaanottamassa ja oli etukäteen tietoinen tapahtumista ja yhdessä katselimme tulevia majoitustiloja. Totesin, että talon tupa oli järjestetty juhla-asuun uusine mattoineen ja katselmuksen pohjalta ehdotin isännälle, että nuo sotapojat ovat melko likaisia ja nuhruisia pitkästä marssista johtuen ja voitaisiinko esimerkiksi kerätä nuo uudet matot pois lattialta, jotta ei ne likaantuisi. Isännän vastaus oli yksikantaan, että kaikki on laitettu teitä varten kuntoon. Mitään ei oteta pois. Olette tervetulleita kotiin, isänmaan pelastajat. Lämmittävältä tuntui tuo vastaanotto, kun tuo vanha isäntä noin lämpimästi lausahti. Ja lämmöllä muistelen sitä tänäkin päivänä. Haikealta toisaalta oli tunnelma komppanian purkautuessa ja miesten lähtiessä eri suuntiin monine raskaine kokemuksien jälkeen. Muistelen, että ensi kertaa taisivat ukot halailla toisiaan eron hetkellä. Kerrottakoon, että meitä oli alkuperäisiä Valkealasta lähteneitä sotureita oli jäljellä tässä vaiheessa 22. Komppanian vahvuushan on hiukan yli 207. Palaan vielä muutamiin muistikuviin matkan varrelta. Itä-Karjalan taisteluthan kovenivat verrattuna Kannaksella alkuvaiheessa käytyihin taisteluihin johtuen siitä, että olosuhteet vaikeutuivat suuresti ja taisteluhenki aleni huomattavasti, johon osaltaan vaikutti tietysti suuret tappiotkin. Tätä henkeä kuvaa erittäin mainiosti erittäin ansioituneen ja arvostetun komppanian päällikkömme kapteeni Paavo Siukosen lausahdus Itä-Karjalassa, että mitä pahaa me olemme tehneet, että meidän tarvitsee rämpiä ja rypöä täällä Itä-Karjalan laajoilla soilla. Hänhän kaatui, niin kuin jo aikaisemmin mainitsin, 23.9.41, joka oli komppanialle erittäin suuri menetys. Tuon pitkän sotamatkan varrelta ja varrella ilmeni joskus kielteisiäkin piirteitä. Ainakin näin jälkikäteen katsottuna, onko niistä edes tarpeellista kertoa, mutta olen tähän pari asiaa kirjannut ja minun sallittaneen kertoa. Olkoon toisen kertomuksen nimi vaikka kaksi erilaista konnaria. Olin lähdössä ensimmäisellä lomalle Itä-Karjalasta ja Äänislinnassa tuo lomajuna oli täyttymässä ääriään myöten ja pyrkiessäni junaan tuli junan erittäin miellyttävä konnari, joka minulle ystävällisesti lausahti, että menkääpäs nuori alikersantti tuonne konnarin vaunuun. Täynnähän se on sekin, mutta sieltä tavarakasan päältä saattaisi
vaikka löytyä hyvä makuupaikkakin matkalle. Menin ja löysin ja olin tuosta opastuksesta erittäin kiitollinen. Muistan, kun juna matkasi kohti koti-Suomea, soturit onnellisena torkkuivat vaunussa. Tuli vaunuun ystävällinen konnari, joka miellyttävällä äänellä varovasti kulki, koska miehiä nukkui myöskin lattialla, että nukkukaa vaan pojat, kyllähän tästä pääsee. Valitettavasti hän joutuu nyt teitä vähän tässä häiritsemään, mutta mennään ja yhdessä. Ja matka jatkui. Aamupuolella yötä vaunun väki heräili, kun junan konnari olikin vaihtunut kiukkuiseksi, silmälasipäiseksi mieheksi, joka korotti ääntää vaunuun tullessaan, että täällä vaunun lattialla ei saa nukkua, vaan kulkureitti pitää olla vapaa. Uskoisin, että varmasti koko vaunun väki heräillessään katsoi ärtyneenä tuota konnaria, joka siinä kovastikin komenteli. Tilanne kumminkin laukesi melko pian. Muistan, kun lattialta nousi kookas korpraali, ilmeisesti saanut juuri natsat ansiostaan linjalla. Ei hän puhunut mitään. Otti konnariaan niskasta kiinni ja toisella käellä raotti vaunun sivuovea ja työnsi konnarin ulos täyttä vauhtia kiitävästä junasta. Veti oven kiinni, kävi nukkumaan. Ja niin teki koko vaunun väki ja matka jatkui. En usko, että meitä ketään häiritsi, jos yksi mies, joka ei porukkaan sopeutunut, putosi junasta. Toisena haluan kertoa, olkoonpa tämän kertomuksen nimi vaikka virkistysmatka Karhunmäkeen. Oli komppaniassamme korpraali Ranta. Oli erittäin hyvä tappelija ja oli aikoinaan minunkin ryhmässä. Elettiin tuota Maaselan asemasotavaihetta. Minut oli siirretty komppanian vääpelin tehtäviin. Tuo kaveri eräänä päivänä esitti minulle, että Paavo järjestäisi hänelle ja parille kaverille parin kolmen päivän komennusta Karhunmäkeen vähän virkistysmielessä. Ja samalla hän kävisi moikkaamassa naapurin poikaa, joka on siellä armeijakunnan varastossa pikkupomona. Häneltä saattaisi saada vaikka vähän tuliaisiakin. Puhuin asiasta komppanien päällikölle ja pojille järjestettiin komennus Karhunmäkeen. Kolmen päivän kulut päästä tuli soitto, että kaverit olivat niin sanotusti siellä lankkutien päässä ja pyysi, että jos heitä voisi lähettää hevosen hakemaan, kun heillä on vähän tuliaisia Karhunmäen reisulta. Haku järjestyi ja kun tuo kuorma tuli töpinään, sanoin, että kuorma viedään komentopaikalle, jossa komppanien päällikkö suorittaa jaon eri joukkueisiin ja totesin, että kuormassa oli näkkileipää 3-4 pakettia, isompia pakettia, oli karbidia 2 purkkia, oli kattohuopamateriaalia, jotain pientä muutakin tavaraa. Seuraavana päivänä tapasin komppanian päällikön kaksistaan ja hän lausahti, että pojillahan oli ihan asiallinen reisu siellä Karhunmäessä
ja asiallisethan heillä oli nuo tuliaisetkin. Oli komppanian päälliköllä pieni pilke silmässä. Mutta muutaman päivän kuluttua komppanian päällikkö soitteli, että tulepahan vääpeli käymään täällä komentopaikalla. Menin ja päällikkö löi eteeni armeijakunnasta tulleen hyvin kovasanaisen kirjelmän, joka oli osoitettu yksiköjen päälliköille ja jokaista yksikön päällikköä määrättiin tutkimaan ja ilmoittamaan heti, minne on tuotu armeijakunnan varaston katolta varastetut kateaineet. Kyllähän siinä komppanien päällikön kanssa vähän katseltiin toisiamme, että mitäs nyt. Hän määräsi minut ottamaan selvää näiltä pojilta, että olivatko nuo meidän komennusmiehet olleet asialla. Ja kävin poikia jututtamassa, ja olihan ne sen tehneet. Kertoivat, että kun oli korsujen rakentamisessa, korsut vuotivat, ei ollut kateaineita, niin hän totesi, että siinä Karhumäen keskustan lähettyvillä on armeijakunnan varasto, jossa ei öisin ollut ketään. Ne hyvä kelasivat sieltä toisen puolen katosta niitä kattohuopia pois ja kyllä ne on niin kuin heidän tekosiaan. Komppanien päällikön kanssa tuumailtiin, että mitäkös nyt tehdään. Ja komppanien päällikkö sitten harkinnan jälkeen päätti, että odotellaan ja toivotaan parasta ja ollaan hiljaa kuin pisisukassa. Ja tehtiin pieniä vaitiolovarmistuksia. Onneksemme kateaineista ei kuulunut mitään, mutta myöhemmässä vaiheessa kävi niin, että pataljonan huoltopäällikkö suoritti tarkastuksia töpinän portaassa ja hän huomasi, että siellä oli tuommoinen karbiinipönttö, tosin piilotettuna, mutta sen verran huonosti, ja minä jouduinkin siitä tilille. Hän vaati ehdotonta selvitystä siitä, että kuka on karbiinit tuonut, ja se on luovutettava heti armeijan varastoon takaisin. Annoin sotilaallisesti selvityksen ja asiallisesti selvityksen, että minä en ole sitä varastanut, enkä ilmoita myöskään, mistä olen sen saanut, ja enkä myöskään luovuta sitä mihinkään, koska se on tarkoitettu tuon etelinjan kavereiden käyttöön. Keskustelu jatkui vähän teräväsanaisesti, kunnes ilmoitin tuolle huoltopäällikölle, että asia on minun puolestani loppuun käsitelty. En missään vaiheessa tule ilmoittamaan, mistä olen saanut, enkä myöskään luovuta sitä täältä omista varastonani pois. Seuraavana päivänä komppanian päällikkö oli pataljonan esikunnassa sitten asiaa selvittämässä, ja hän ilmoitti minulle lopputuloksen, joka oli, että vääpeli saa pitää päänsä sekä karbiidit, mutta ylennysehdotukset pannaan jäihin. Ja näin elämä jatkui. Vuoden 1944 keväällä ruvettiin Maaselän kannaksella ollessa seuraamaan huolestuneena sodan kulkua ja enteilemään sen kehitystä, kun saatiin tietoja, saksalaiset olivat joutuneet suuresti perääntymään tuolla suursodan vaiheissa. Tuota ajatuksen kulkua
myöskin ja sen kehitystä, kun seurattiin huolestuneena, myöskin se ilmeni käydyissä keskusteluissa. Muistan, kun komppanian päällikkö Jorma Metsola teki lähtövalmistelujaan esikoispoikansa kastajaislomalle ja puheli siinä, että hän ottaa kenttäpulloon äänisen vettä ja hän haluaa, että hänen poikansa kastetaan äänisen vedellä. Muistan, eräs puhelias vanhempi aseveikko kehoitti komppanien päällikköä ottamaan vettä kympin kuksinallisen, jotta se riittäisi mahdollisesti tulevillekin lapsille. Sillä kyllähän asia on niin, että me kohta lähdetään täältä Itä-Karjalasta ja silloin ei ole enää äänisen vettä saatavissa. En jaksa muistaa, paljonko päällikkö otti vettä mukaan, mutta ilmeisesti sen kenttäpullollisen. Meitä sotaveteraaneja on kehotettu jo oman liittommekin taholta pyrkiä siirtämään veteraaniperinnettä eri muodoissa nuoremmille polville. Ja tätähän me olemme pyrkineet tekemäänkin ja jossain määrin on ainakin tehty. Haluan kertoa tässä pari tapausta. Olin mukana maaherra Matti Jaatisen järjestämällä ensimmäisellä matkalla summan taistelupaikoille, siitä jo lienee lähemmäs 10 vuotta sitten. Tuolla retkellä oli meitä sodassa olleita, mutta suurin osa oli nuoremman polven maanpuolustuksen edustajia sekä myöskin teollisuusväkeä. Kokoonnuimme tuon retken aikana summan taistelupaikoilla niin sanotulle miljoonapunkkerille, jossa maaherra ansiokkaasti selosti sodan aikaisia tapahtumia. Hän kertoi puheenvuoronsa päätteeksi, että meidän joukossamme on ainutlaatuista, että joukossamme on reservin majuri Urho Valtakari, sodanaikainen komppanian päällikkö, jonka komentopaikka on hetken aikaa ollut juuri tällä paikalla. Ja hän on lupautunut selostamaan tilannetta sodan aikana. Erittäin suurella mielenkiinnolla kuunneltiin tuon ansioituneen soturin hyvää selostusta tapahtumista. Selostuksen päätyttyä maaherra Jaatinen esitti kysymyksen. Voiko hän kysyä teiltä, komppanian päällikkö Valtakari, mitä mietiskelette tällä paikalla nyt, kun sodasta on kulunut lähemmäs 50 vuotta? Tuli täydellinen odottava hiljaisuus. Hetken päästä tuo komppanian päällikön hartiat ja leuka nytkähtelivät. Sanaa ei tullutkaan suusta, mutta kyyneleet tulivat poskille. Maaherra Jaatinen keskeytti hiljaisuuden ja sanoi, komppanian päällikkö Valtakari, älkää sanoko mitään, vastaus on jo tullut. Tuo oli minusta erittäin liikuttava hetki. Se oli mielestäni mitä parhaimmillaan perinteen siirtämistä nuoremmille ikäluokille. Mainittakoon, että mukana ollut aseveli Väinö Liimatainen ikuisti juuri tuon hetken ottamalla kuvan oikealla hetkellä.
tuo hyvä kuva säilyy muistona, parhaana muistona tuolta retkeltä, ja erikoisesti tuo lämmitti tuota jo edesmennyttä komppanian päällikkö Urho Valtakaria. Toisena haluan kertoa retkestä, jonka teimme Villavaaran taistelupaikoille Itä-Karjalassa viime syyskuun 22. ja 23. päivä, eli noin 2,5 kuukautta sitten. Matka tehtiin tasan 60 vuotta sitten käytyihin taistelupaikoille. Matkan olivat järjestäneet Villavaaran taisteluissa kaatuneiden tai haavoittuneiden pojat Valkealassa. Meitä oli yhteensä 16 henkeä. Kaksi oli henkilöä, jotka olimme sodassa Villavaarassa. Ja lisäksi matkalla oli Vekarajärven komentaja eversti Erkki Nurberg, joka oli suuri asiantuntija matkalla kaikkine karttoineen. Löydettiin hakemisen jälkeen tuo taistelupaikka illan jo hämärtyessä. Sinne taistelupaikoille muodostui harrastilaisuus. Siellä oli puhe. Omaiset laskivat seppeleen muistoksi kaatuneiden aseveljen. Muistan kukkalaitteen laski eräs mukana olleista kaatuneen isän muistoksi. Isän, jota hän ei ollut koskaan nähnyt. Siinä illan hämärtyessä sytytettiin myöskin muistoksi kynttilä. Ja tuon kynttilän valossa oli liikuttava muistohetki kaukana koti-Suomesta ja tosiaankin päivälleen 60 vuotta käydyistä taisteluista. Hetki oli erittäin mieleenpainuva ja myöskin parhaita perinteen siirtämistä. Haluan kertoa myöskin pari ajatusta aseveljestä ja aseveljeydestä. Oli samassa komppaniassa Onni Ristilä, kymmenkunta vuotta vanhempi, työmies, vaatimattoman torpan omistaja, sanoisin herrojen vihaaja, ja aika ajoittain ja useissa asioissa purnari. Oli periaatteen mies, erittäin rohkea ja ansioitunut ja kaikissa tilanteissa sodassa luotettava soturi. Ansioistaan hänet oli ylennetty alikersantiksi. Pari 30 vuotta sodan jälkeen hän sairastui vakavasti. Oli makailut Kuusaankosken sairaalassa halvaantuneena jo lähemmäksi 4 vuotta, mutta henkisesti erittäin virkeässä kunnossa. Tuohon aikaan ilmestyi Piikkirykmentin taisteluista ensimmäinen kirja nimeltään Piikin tie, jossa myöskin hänestä oli myönteisiä mainintoja. Päätimme porukalla mennä häntä tervehtimään joulun alla, jolloin tuo kirja ilmestyi, ja viemään hänelle tuo kirja. Ja meidän aseveljien mukana oli myöskin sodan aikuinen komppanian päällikkö kapteeni Jorma Metsola.
Olin sopinut sairaalan ylihoitajan kanssa tuosta ohjelmasta siellä sairaalassa. Ensiksi menemme hänen tuo aseveljen potilashuoneeseen ja muistan, kun huoneeseen mennessämme näin, kuinka tuo soturi vuoteessaan ikään kuin ryhdistäytyi nähdessään vanhat aseveikot. Komppanian päällikkö meni tietenkin ensimmäisenä tervehtimään soturia kädestä pitäen ja kyseli, mitä se ristillä täällä, miten ristillä jakselee täällä ja mitä soturi täällä mietiskelee. Muistan, ristilän katse terästyi. Hän katsoi tiukasti päällikköä silmiin ja vastasi. Kyllä häntä piip, että se ryssä sain sen kannaksen. Todettiin jälkeenpäin, että kylläpä oli periaatteen mies tuo Onni Ristilä, aseveli. Kukapa meistä olisi enää tuossa tilanteessa muistellut ja kokenut sitä suurta vääryyttä, että ryssä sai kannaksen. Myöhemmin joukolla saattelimme tuon ansioituneen aseveljen Valkealaan kotiseurakunnan kirkkomaalle omaan poteroonsa. Toisena kerron aseveljeydestä. Oli korpraali Erkki Stenberg, läheinen aseveli, myöskin kymmenkunta vuotta minusta vanhempi, siviiliammatiltaan Verlan tehtaan sähkömies. Hän sairastui sodan jälkeen joskus syöpään ja oli Kotkassa sairaalassa. Kävimme häntä siellä tervehtimässä. Sairaus jatkoi ja hän tuli loppumatkaa tekemään Kuusaankosken sairaalan. Eräänä päivänä hänen vaimonsa soitti, että Erkin matka on päättymässä. Ei enää kannata mennä häntä katsomaan. Menin kumminkin seuraavana päivänä. Selvitin osastohoitajalle, että menisin tervehtimään läheistä aseveljeä. Hän vastasi, että kyllähän te mennä voitte, mutta ei hän enää tajua teidän käyntien. Menin kumminkin ja istuskelin tuon aseveljen vuoteen vieressä ja puhelin. Ja totesin, että ei ilmeisesti sanoma mene enää perille. Otin kumminkin lähtiessä häntä kädestä kiinni ja halusin sanoa jotain. Totesin, että tämä on varmasti viimeinen tapaaminen ja haluan kiittää sinua rehdistä ja aidosta ja läheisestä aseveljeydestä. Ja poistuin. Seuraavana päivänä hänen vaimonsa soitti, että Erkin matka on päättynyt. Mutta samalla hän kertoi hämmästyneenä käynnistään edellisenä iltana häntä katsomassa
nuori naapurin tyttö oli mukana. He katselivat ja havaitsivat, että tuolla aseveljellä olisi jotain sanottavaa. Ja tuo nuori tyttö pani korvansa aivan tuon potilaan suun eteen, kuunteli ja nousi pystyyn ja sanoi rouva Stenbergille hämmästyneenä, että hän oli ikään kuin kuulevinaan kaksi sanaa. Paavo kävi. Hänen vaimonsa kysyi, että oletko käynyt siellä. Kerroin hänelle, että olin eilispäivänä häntä katsomassa. Suuresti ihmettelimme, että käyntini ja sanomani oli mennyt sittenkin perille. Ja ihmeellistä oli, että hän halusi viestittää käyntini myöskin vaimolle viimeisenä asiana. Ajattelin ja ajattelen, että tässäkin tapauksessa aseveljeys kesti elämän loppuun asti. Pieni muistelo noin 15 vuoden takaa, tosin liittyen perhepiiriini, mutta sallittanee, että kerron. Olimme tyttäreni perheen kanssa kolilla ja menimme aivan tuon vaaran laelle. Oli tavattoman kaunis päivä ja edessäni näkyi varmasti palanen kauneinta Suomea. Siellä oli paljon muitakin ihmisiä ihailemassa tuota näkymää. Ja ihmeellistä, siellä oli melko täydellinen hiljaisuus. Mietteissäni minäkin katselin tuota ainutlaatuista näkymää. Tunsin, että joku tuli viereeni. Pieni käsi tarttui käteeni. Viereeni oli tullut tyttäreni, noin 5 vuoden ikäinen poika, Juho Kusti. Hän katsoi minuun ja kuiskasi. Kuule, pappa, kyllä tätä maata on kannattanut puolustaa. Puheenvuoroni päätteeksi haluan todeta. Kyllähän me veteraaniväki joskus seisahdumme ja ajattelemme, kuinka merkillisen elämän me olemmekaan eläneet väkevästi rakastamamme isänmaan ilot ja surut. Ja lopuksi, Herra maata varjelkohon, se on ponsi virressäin. Sanat muut, jos muuttunevat, loppu aina kuuluu näin.